secrets that I don't already know about. Oh, God. Clues here have got to tell me something. That's a dead body right there. Onko mielenkiintoinen? Tää osaa lukea ajatuksia näin. Äsken oli ihan pihalla kaikesta. Mutta nyt mennään jo ihmisten mieleen sisälle. No. Looks like the boys are doing everything we can do. Ei, pitäisikö meidän ruveta tutkii vähän tätä tähän uudestaan. Täälläpä nämä on valmiina merkattu jo, niin miten näistä pitää katsoa. Yes. Asehan siinä on. Ei kun niin, että siinä se olisi omaa, kun eihän se murhaaseittahan ei löytynyt. Siitä ei paljon hyötyä ole. Kenen tähän voi? Kelikkä. Baxter. Ever take a look at those tattoos of his? All that gangland prison crap? He was more criminal than cop. Yeah, you live like a thief, you die like a thief. He was still a badge, dickhead. Tämä tämän kanssa ei voi... Ei voi ollut tuon Baxterin kanssa ajatuksiin mene. Can I take pictures of my phone? Is that legal? This isn't possible. But there it is, right in front of me. I should stay here until I'm done. Dick boys ei pääse. Voisi nyt se viimeinen vinkki. Tää nainen, todennäköisesti. Yeah.
Yeah, I saw it. That man in the hood. Outside. Looking up at the top apartment on the fourth floor, I think. Yes, eli siinä oli kaikki. Mitäs nyt? The killer came here for a reason. But what was it? The apartment up there must have some clues. Except that's my way in, and it's closed. Fantastic. Kuinka sattukaa? Here's my chance. I just need to follow Stuart into the building. Yes, tää. Hey, excuse me. Do I need to wait for someone to open a door every time I want to go inside? Yeah, any buildings that were consecrated can be a bit tricky getting into, but once you're inside, it's smooth sailing. Same goes for getting out. Open doors, windows, whatever. It's all fair game. How many buildings are like this? Around here, pretty much all of them. Don't worry, you'll get the hang of it. Thanks. Ja voisi olla, että jossain vaiheessa tulee aika tiukkoja paikkoja täällä sisällä. Nyt pitää jostain jotakin demonia tietysti karkuun ja ovet on kiinni. 10-4. Mikä sinä oot? Oh, it's just you. I knew you'd Miten nämä voi elää, jos täällä joku demoni on kans, niin toki ihan rauhassa. Mikä se ees sinä on? Shit. You trying to give me another heart attack? No, I just... It was rhetorical, for God's sake. Come on, don't look so lost. Take a look around or something. You know, spy a little. It's not like anyone's gonna stop you. What are you still doing here? Have a little fun. Oliko vielä jokin selvinnyt, että miten oikein nuo demonit tulla? No se oli, että ne on jotakin... Jotka tänne on jäänyt niinku pysyvästi jostain syystä, mutta tota... Että miksi nuo muut voi hengällä täällä ja miksi vaan minua? Että miksi ne vaan minua täällä vainoa? Won't even get out of his chair. Likes that chair more than me. Joo. Ketkinenkö tää muori oli, joka avasi se oven sinne ihan alussa? Joku on suihkussa. Miksi se häviää heti? En tiedä, miksi mä kuulen näitä... ovia pitkin. Pitkin paikka tota... Ei se edes tarvis. Sori, että tota... Vähän nyt ajatus tökkii, mutta kun yrittää... Mä oon paniikissa, että milloin se hyppää se demoni tuolta silmille ja... Jotka on kattonut se bunker, mun bunker-pelailu suosittelee jo. Suosittelee muuten. Kun itse sanoinkin, että tuli aika hyvää. Niin tietää, että... Mä oon aika herkkä näille säikytyksille sun muille. Varsinkin jos katsotte sen viimeisen osan, niin sitä loppuu. No, taas oma vika, kun rupesin pelaille tämmöstä. Mitähän nää jäljet täällä on? Ei.
Uh-oh. Anna silläkään. Korjellaanpa nämä ja kerätään pois ne. You look lost. What's lost is my body. I know I got killed right here. And I know it sounds crazy, but I'd feel a lot better if I knew where my body was. Are you a detective or something? You might be my only hope. Yeah, I'm a detective. Any idea who did it? That might lead us to your body. I know they were old people. And I know they lived in this apartment building. Other than that, everything is hazy. But I was doing a lot of drugs at the time. Sounds like you do need a detective. I'll see what I can find out from any older residents of the building. No, elikkä nyt aloittaa sitten muuten. Murhien tutkinnat. Joo, ei tässä minä mietin, että miten se ihmisi se nojailee tuosta tuohon eikä mene läpi, mutta en tiedä, kannattaisiko näitä edes ruveta keräillä, mennäkö se ikuisuus. Samassa paikka. Mistä mä mennään siihen eteiseen? Joo, just tää. Tuosta ei varmaan nyt pois halua. Tuosta pääsee. Katsotaan tänne. Tuosta ei pääse mihinkään, joo. Ja vähän hankalampi, kun se pääsee näiden seinien läpi, niin ruveta hahmottaa. Tai ilmeisesti nuo nyt näyttää, yrittää vähän vinkata, että mihin suuntaan sitä pitäisi olla menossa. Portoita pitkin kumminkin pystyy kävelemään ilman, että menee läpi. Aha. Sillä ei, että nyt tulee joku demonikimppu. Mutta mennään sen näköinen paikka. How the hell did it come back? Did I do that? Hey, come back! Those notes aren't for you. Great. Looks like some sort of code or something. Alright, well, I made it up to the fourth floor before the police cart away the evidence. Neloskerrokseen. Ja mä oon nyt toisessa. Tässä voi elää. Ei lupaa kovin hyvää. Vielä lapset kun huuttaa ne. Enjoy scaring kids? This little girl cost me everything. It was supposed to be a simple job. Easy money. What do you mean? She's just a kid. It don't matter what she is. Her daddy owed too much to the wrong people. She was just an insurance policy. Is that where you come in? A simple snatch and grab. After everything was settled up, I'd let her go. I'm guessing it wasn't so simple. That may be. But she owes me now. And I ain't leaving till her debt is paid. Cut your losses. It may be a while. Don't worry. I can wait. I've got nothing but time. Mä en saa enää kysyä sitä. Mä mietin vaan, että mitenkään se nyt mukaan pelottelee näitä ihmisiä. Että voisinko minäkin ruveta?
Nyt tuolla oven takana on joku. Ei. No niin, sieltä tullaan. Jonne se tulee tällä tavalla eikä susta nurkata. Miten tämä taistelu käy nyt? Mä oon niinku joku ankeutta ja härkästäristä. Tätä varten nää oli. Mites tämä nyt lähtee? Me vaan lähtee. Pystyisikö menemään suoraan ylös? Näköjään pitääkö tää. Elikkä käytännössä tää on tätä, että... Mennään... Niin tuo F päällä. Sehän osas. En tiedä kyllä miten, mutta kuka on opettanut näitä kiekkuja? Joo. Niinhän tulee nyt näitä. Voikohan tässä hiipiä? Niin tosiaan, miksi mä tätä näin kuulee, kun mä pääsin tästä seinän läpi menemään tuonne suoraan. Mä käyn tappamassa tää. Ei panna, nyt panna väärin. Ei! Ei vissiin tuu perässä. No ei, siinäkö jo eivät osaa tulla tuo kerroksesta. Tuosta ei pääse läpi. Tuosta pitäis päästä, joo. Näistä. Mitä sä täällä teet? So which was it? Electrocution or slit wrists? The razor. It was only supposed to be the razor. That's what the voices told me. The music was just something to focus on until I bled out. So the radio was just an accident? I started the cut. The warm water made my skin so soft. But I couldn't go through with it. The radio slipped off the edge when I was getting out. And I didn't want to die. It was the voices in my head that wanted me dead. I'm sorry, kid. Sillä on ollut vähän mielenkiintoista. You hear that? Silence. Hei, tyyppi, sun kämpässä on demoneita. Se on siinä. When death comes,
will never be alone. Niin, tässä on. Tässäkin on kyllä vaikka minkälaista kerättävää. Ei! Eikä se mua ole hyvä. Oi. Hei! Mitä? Juokse! Miten ne nyt mut löytää? Noniin. Mistäs? Ei onneksi kovin kaukkaa tarvii aloittaa. Mutta joo. Pitäisikö sitä tähän pistää paussi? Ensimmäisen kuolema on aina hyvä lopettaa. Pitäisikö me äkkiä? Saanko me joustua ton perään? Tarkasti. Oi! Yes. Se tulee taas. Enkä mä. Hui! Nyt on muuten lähellä. Joo, eikä... Pelailen tämän tästä vielä. No näin. Ei ainakaan kuule mitään. Yes. No, mennään vaan eteenpäin. Okay, folks. I need you to keep your distance from the scene here. What happened up here? I'm afraid that's still under investigation. Guy got thrown out of a window. We're still looking at the details. Thrown out of a window? By who? Joo, tähän on hyvä laittaa. Demonit on lyöty ja toistaiseksi. Pistetään tähän kohtaan paussia ja me jatkellaan tästä sitten ensi videossa ja yritetään olla tässä vähän panikkoimatta noita demoneita sun muita. Ties, kiitos paljon, jos katsoit tänne asti ja mennään taas sitten seuraavassa videossa. Morjes! Joka ei tosiaan ehkä ole niin pitkän tauon jälkeen mitä tää, mutta moro!